aloittaa. Otamme neitseellistä oliiviöljyä tai jotakin muuta öljyä, ettei nahkaan satu. Otetaan hillopurkin kansi. Oli muuten tosi hyvää hilloa edelleenkin. Laitetaan öljyä kohtaan jotain hieroa. Guossata käsitellä. Kansi käteen ja hommiin. Oh. Kannattaa välillä kysyä, että onko liian lujaa. Guosha on Kiinaa ja tarkoittaa raapia sinipunaiseksi. Ja joskus jäljet ovat aika sinipunaiset. Ideana ei kuitenkaan ole tehdä fritsuja ja säikäyttää puolisoita, vaan tarkoitus on saada veri kiertämään, kipukohta lievittymään kivusta ja krampeista. Ja tarkoitus on hellästi kuoputella nahkaa. Synnytyksessä tätä voi erityisen hyvin käyttää alaselkäkipuun. Näin. Loppuraskaudessa myöskin alaselkäkipuvaivaa voi lievittää näin. Voi myös guossata niskaa, hartioita, mutta ei ilman öljyä, jos ei ole paitaa päällä. Myös paidan läpi voi guossata. Tuupitaan kampaa hellästi lihaksia myöten, ei luun päältä.